Tervetuloa taas yhteen demonstraatioon ohjelmointi ykkösen ohjausrakenteista. Tällä kertaa aiheena on toistorakenteet, kun tuossa alkuviikosta oli asiassa sitten valinta. Ja näillä pikkasen on jotakin yhteistäkin ehto puolella, mutta katsotaan nyt ensiksi, että mitä nämä ohjausrakenteet pitää sisällään ja minkälaisia ne on, ja sitten vähän kurkataan tuota koodin puoleltakin tätä samaa asiaa. Eli meillä on käytössä, niin kuin sillä teoriassa on näytetty, niin kolme erilaista toistorakennetta. Ja käyn tässä ne läpi, esittelen mitä ne tekee, mutta tässä vaiheessa kannattaa jo muistaa se, että mikä tahansa näistä voidaan aina korvata millä tahansa toisella näistä toistorakenteista. Se on vaan sitten vähän tilannekohtaista, että missä on joitakin etuja, että miten se kannattaa tehdä. Ja lähdetään while-toistolla liikkeelle, ja sillä voidaan toistaa yhtä tai useampaa lausetta niin kauan kuin ehto on tosi. Eli se on niin sanotusti toiston ehto, että tuo, mikä tuossa rakenteessa on totta, niin silloin tehdään nuo lauset. Ja muoto on tosiaan tällainen while-avainsana, tavallisissa suluissa se ehtorakenne, käyttäkää aaltosulkuja, vältätte paljon migreenejä sille, että noita käyttää, niin ei tule unohuksia. Ja sitten tänne, koska niitä voidaan lisätä tänne lohkoihin, lohkojen sisälle, miten monta lausetta halutaan, niin tässä voidaan sitten jo ajatella, että tässä on ne toistettavat lauseet monikossa. Muutama teistä on jo tehnyt näitä tehtäviä, joissa käytetään toistorakenteita, ja siellä on tullut paljon tällainen vastaan, että käytetään aina tosi ehtoa, eli C:ssä se menisi while suluissa ykkönen. Ja no, tämä ei ole sinänsä niin kuin itsessään huono tapa teknisesti tehdä sitä, mutta se on huono tapa tehdä asia koodin luettavuuden kannalta ja ylläpidettävyyden kannalta. Eli tässä on tehty silmukka, joka käyttää lukumuuttujaa ja menee 0-9 ja sitten kun 10 tulee arvo, niin loppuu. Eli käy 10 kierrosta läpi ja lisää vaan itteensä. Mutta tämmöinen on sitten huono lukea, koska se ehto on täällä vähän niin kuin kätkettynä tänne rakenteen sisälle. Se vaatii erillisen komennon sitä varten ja myös erillisen komennon sitten tuohon silmukan lopettamiseen, eli tuommoisen break-komennon. Ja jos aiotaan tehdä niin kuin silmukka, joka, niin kuin, jonka tarkoitus on pyöriä ikuisesti, niin silloin tämmöisen voi tehdä. Mutta silloin siellä myös harvemmin tulee tarve pistää näitä lopetusehtoja sinne keskelle silmukkaa, niin miksei sen sitten, jos tarvii semmoisen lopetussilmukan, niin tekisi sen siinä paikassa, missä se on tarkoitettu. Tämä sama asia voidaan siis tehdä pienemmällä koodimäärällä myös niin kuin tälleen, että int-luku on 0, ja sitten tehdään se sama ehto tuohon toistoehdoksi silmukalle, jolloin meidän ei tarvitse toista kuin tuota sisällöllisesti merkittävää rakennetta. Ja tosiaan, niin kuin Antti tuolla chatissa sanoi, että sitten kun silmukan sisällä on vähänkin enemmän koodia, niin siitä saa sitten vaikeasti ymmärrettävää koodia, jos tekee tuolla aina tosi tyylillä. Ja sitten vielä tuohon, kun ajatellaan, että lisätään tasoja, että meillä on monta silmukkaa sisäkkäin ja sitten on ehtorakenteita siinä vielä mukana, niin mistä se breikki niin kuin lopettaa, mistä kohdasta päästä. Päädytään sinne, mihin kohtaa se siitä hyppää, menee sekavaksi. Eli jos ajatellaan niin suurimmassa osassa meidän tehtäviäkin, niin tällä tyylillä pääsee paljon helpommalla. Se myös näyttää vähän hallitummalta, että jos siellä on joku lopetuspiste, niin sitten näytetään se tuossa lukijalle, että ei se ole tuommoinen se ehto, millä se pyörii, ja sitten kun se ei ole enää, niin tämä loppuu itsestä. Mutta tässä vaiheessa siis while, ehto, lauseet. Koodiesimerkkinä täällä on ihan käytetty
esimerkkiohjelmassa sitä. Ja tuolla on tuo while-avainsana. Siinä nähdään, että niin kauan kuin tuo tulosmuuttuja on alle 30, niin pyydetään uutta lukua ja lisätään se tulokseen. Eli annetaan numeroita niin kauan, kunnes niiden summa ylittää tuon tai saavuttaa arvon 30. Ja tästä nähdään nyt, niin kuin, että tässä on nuo samat osat while-avainsana tai toiston avainsana. Se voi olla toki joku muukin, kohta nähdään niistä enemmän. Sitten on suluissa tämä toistoehto. Siellä on muuttuja, vertailumerkki ja joku toinen, mihin sitä muuttuja arvoa verrataan tässä tapauksessa numerovakio. Ja niin kauan kuin tuo ehto arvioituu todeksi, niin nämä aaltosulkeiden välissä olevat lauseet suoritetaan. Ja huomataan, että täällä on tämä kohta, missä tulos muuttujan sisältö voi muuttua. Eli sinne kysytään uusi luku, joka lisätään tulosmuuttujan. Ja tällä tavalla tämä silmukka joskus päätyy semmoiseen tilaan, että se voi loppua. Jos tämä unohtaa täältä, niin todennäköisesti tilanteena on niin sanottu ikuinen silmukka. Ja sitä joskus on pidetty jopa semmoisen koodarin niin kuin ansiomerkkinä, jos on vahingossa tullut tehdyksi tuommoinen ikuinen silmukka. Se on sen verran yleistä, että kaikki siihen törmää joskus tarkoituksetta. Sitten voipi siitä todeta, että no niin, nyttenpä on tuokin tullut koettua. Vähän niin kuin olisi joku timpuri, joka iskee vasaralla sormeen. Jossakin vaiheessa sitä tapahtuu kaikille, mutta ei niin kuin enää sitten niin helposti kuin kokemusta kertoo. Ja vaikutus on yhtä kiva. Sitten irvistää ja kahta, että miksi minä noin teen, kun huomaa, mitä tapahtuu. Toinen vaihtoehto, millä me voidaan rakentaa tämä toisto, on do while. Eli meillä on samanlainen ajatus, että siellä on se avainsana, meillä on toistettavat lauseet ja toistoehto, mutta ne tehdään vaan vähän eri järjestyksessä. Ja se, miten tämä eroaa vailista, niin on se, että se lauseet siinä toistossa tehdään vähintään kerran, tai käänteisesti sanottuna se ehto, että jatketaanko, arvioidaan vasta lopuksi, kun se on kertaalleen käyty se silmukan runko niin sanotusti läpi. Ja tässä on sitten toisto do while-illa tehtynä periaatteessa ihan sama sisältö, samat lauseet, mutta nytten siihen tuo luku on kysytty ensiksi ja sitten vasta arvioidaan, että no entäs sen summat sitten, meneekö ne yli tuon rajan, onko vielä toistoehto voimassa. Ja ehkä niin kuin mikä tämän ero on sitten tuohon whileen, niin tietenkin tuo on tuo do-avainsana tuolla alussa, mikä aloittaa tuon aaltosulkukohan, ja sulkevan aaltosulun jälkeen tulee tämä avainsana while, ja sen jälkeen ehto. Ja mikä monesti sitten niin kuin hämää on, että kun näkee koodissa whilein, niin sitä ajattelee ensiksi toiston rakenteena, ja sitten kun katsoikin, niin se aaltosulku siinä on väärässä paikassa, ja tuolla, missä sen olettaisi olevan, onkin tuo puolipiste. Eli siitä niin kun pitäisi sitten hahmottaa, että ai niin jo, tämä on se toisinpäin toimiva rakenne, ja käydä katsomassa, missä se on se alkukohta, eli se do-avainsana sitten siellä. No, kolmas tapa tehdä tämä toisto on for-silmukka. Ja tämä on semmoinen tapa, jolla tehdään helposti tietty määrä kierroksia sitä silmukkaa. Okei, tässä on ne samat asiat tietenkin jo kunnossa kahdessa muussakin ja samat säännöt pätee, että tämä voidaan vaihtaa whileen tai while voidaan vaihtaa tähän ja päinvastoin. Mutta se, että mitä tässä on erilaista, niin on se, että nämä osat näkyy suunnilleen kaikki tässä samassa, missä ne on whileissa ja do-whileissa vähän niin kuin hajautettu sinne eri puolille koodia. Tämä on ehkä vähän kompaktimpi tietosa esitysmuodon puolesta sitten. Ja tämä toimii tälle, että for-avainsanan jälkeen me tehdään ensiksi kerran tämä alustusosa, eli sanotaan vaikkapa, että joku laskuri
on nolla tai, tai mitä se nyt halutaankaan, että me voidaan asettaa joillekin asioille kertaalleen alkuehtoja, että missä tilassa niiden pitää olla. Katsotaan tuossa kohta, miten se niin kuin heijastuu näihin muihin vaihtoehtoihin. Ja sitten toisena katsotaan toistoehto. Se on tässä toisessa kentässä. Forin otsikossa nämä kentät erotellaan toisistaan puolipisteillä. Ja toistoehto on ihan samanlainen kuin niissä muissakin silmukkavaihtoehoissa. Ja samoin kuin on toistettavat lauseet. Ja huomataan, että ne tehdään tosiaan tässä järjestyksessä, että ensiksi alustusosio, sitten tarkistetaan toistoehto, jos se on tosi, tehdään toistettavat lauseet, ja kun ne on tehty, hypätään takaisin tänne päivitysosaan. Eli tehdään jotakin niin kuin jokaisella kierroksella lopuksi. Ja sitten sen jälkeen palataan taas tuohon toistoehon arviointiin, jossa on edelleen tosi toistettavat lauseet, takaisin tehdään päivitys. Takaisin toistoehto on niin kauan tuota sitten pientä piiriä pyöritetään, kunnes toistoehto on epätosi ja päätään jatkamaan sen jälkeen koodia tuosta koodin sulkumerkin jälkeen. Koodina mä oon tehnyt tähän nyt vähän toisen näköisen version tästä samasta asiasta ensiksi. Ja tässä nyt tuo forin jälkeen tehdään se alustusosio, eli alustetaan muuttuja i on nollaksi. Sitten oli se toistoehto, onko i edelleen pieni kuin 10. No justishan me sanottiin, että se on nolla, niin on. Okei, tehdään nuo jutut. Ja sitten kun ollaan päästy tänne viimeisen forin toistettavan lauseen loppuun, hypätään tuonne päivitysosaan ja tehdään iihin yhden lisäys. Ja tämä nytten sen sijaan, että tämä kävisi niitä lukuja siihen, että niin kauan kunnes tuo tulos, noiden lukujen summa on alle 30, niin tämä tekee vain 10 kierrosta. Eli tämmöinen niin kuin ero tulee helposti tässä, että jos käytetään while ja jos käytetään foria. Mutta tämäkin on ihan mahdollista sitten käyttää siinä, että missä se on alle 30, vaihdetaan vaan tuo toistoehto erilaiseksi näin. Ja jätetään se pois tuolta se päivitysosa. Näitäkin voi tehdä. Ja alustusosaksi on valittu, että tulos on luku 1. Eli nyt me otetaan se tulos muuttuja siihen takaisin. Ja tämä tekee saman asian nyt kuin nuo while ja do while tuossa äskeisessä esimerkissä. Mutta huomaatte, että näitä voidaan käyttää vähän tälleen eri tavoin. Mutta samaan tarkoitukseen. Yleisesti ottaen jokainen toistorakenne siis pystyy korvaamaan minkä tahansa muun toistorakenteen. Ja kyse on vaan siitä, että meillä on nämä 4 perusosaa toistorakenteesta, miten ne sijoittuu siellä koodissa, millä tavalla ne tehdään. Mutta nämä kaikki 4 osaa löytyy niistä kaikista vaihtoehdoista. Ja tässä on nyt nämä samat 3 vaihtoehtoa eri esimerkillä, mutta keskenään siis samanlaiset, eli nämä 3 eri toistorakennetta tekisi sama asia. Ja nyt katsotaan, niin miten täällä on nämä eri toistorakenteen osat hoidettu. Ensimmäisenä alustus, toisena toistoehto, kolmantena kohtana toistettavat lauset ja 4. päivitys. Ja näin nyt me ei välttämättä siinä järjestyksessä, missä ne tehdään, mutta osaatte niin kuin pongata nämä tuolta koodista sitten. Eli whileissa tämä alustus tehdään muuttujan määrittelyjen kohdalla ihan normaalisti täällä silmukan ulkopuolella, vaikka jossakin maini alussa. Sen jälkeen tulee tämä itse avaisana ja siinä on tuo toistoehto. Jos tuo ehto arvioituu todeksi, niin sitten tehdään ne toistettavat lauseet ja sitten tuo päivitysosa tapahtuu tuolla toistettavien lauseiden seassa. Eli whileissa ja itse asiassa myös do-whileissa näille 2 muulle toistorakenteen osalle ei ole omaa aikaa. Ne vaan tehdään siellä koodissa sopivassa kohtaa normaaleina lauseina. Ja do-whileissa tosiaan ihan samalla tavalla tuo alustusosa. Oikeastaan erona on nyt vaan se, että se toistoihon tarkistus siirtyy tosiaan tuonne loppuun, mutta se on saman näköinen kuitenkin. Ja forissa sitten nämä alustus, toistoehto ja päivitys on kaikki tuossa
Silmukan otsikossa, ja vaan nuo toistettavat lauseet menee sitten tuonne NS-runkoon. Ja tosiaan ehtolauseita sieltä löytyy jokaisesta silmukkarakenteesta toistoehtona, mutta sitä ei kannata sitten kuitenkaan sekoittaa niihin edellisessä demossa näytettyihin valintarakenteisiin. Se on semmoinen, mitä monesti näkee, kun yrittää näitä hahmottaa itselleen vielä, että mitäs nämä tekee ja mitäs nämä toi. Katsotaanpa sitten koodina näitä samoja asioita. Ja tehdään tähän pieni ohjelma, jossa demotaan, että miten nuo toistorakenteet niin kuin kirjoitetaan ja miten ne oikeasti tekee sama asia. Tehdään muuttuja. Kokonaisluvulle luetaan lukumuuttuja. Ja sitten tehdään i-muuttuja vasta sen varalle, koska me tarvitaan noita toistoehtomuuttuja ja laskurimuuttuja siellä toistoissa. Ja tehdään tähän, että luetaan yksi luku ja tulostetaan sen negaatio. Tulostetaan se ja sen negaatio itse asiassa. Näin mä olin tämä ajatellut. Huomaatte vaan, että siellä tapahtuu jotakin. Printataan kehote. Syötä kokonaisluku. Ja sitten tehdään hienosti. Pistetään siihen tuo kehote tai väkäänen tai kaksospiste. Sitten scanfilla kokonaisluvun lukeminen ja pistetään se tuonne lukumuuttujaan. Ja sen jälkeen printataan luku ja prosentti D. Negatiivisena on ja toinen prosentti D. Sen jälkeen ensimmäisen tuli se luku itse. Ja toiseen luvun negaatio, eli pistetään vaan miinusmerkki siihen etten, niin nähdään mikä se oli negatiivisena. Ja tässä on nyt tämä perustoiminnallisuus. Ja katsotaan mitä se sanoo, syötä kokonaisluku 5. Luku 5 negatiivisena on -5. Eli tekee tämän homman kerran. Ja nyt ajatuksena olisi, että ruvetaan tätä niin kuin poistamaan eri tyyleillä. Ja pistetään tuohon ne osat vielä muisti, että ykkönen oli indeksilaskurin alustus, eli alustusosa. Toisena tarvitaan toistoehdon tarkistus. Kolmantena päivitysosa. Ja neljäntenä se toistettu. Tavat lauseet. Näitä asiassa ehkä. Näillä nyt ei ole sinänsä väliä, että mitenpä nämä tekee, mutta kun äsken puhuttiin näistä tässä järjestyksessä vaalissa, niin tehdään ne nyt näin. Numeroidaan. Ja sen sijaan, että nyt luetaan yksi luku, tulostetaan sen negaatio, niin luetaan 10 lukua, luostetaan ne ja niiden negaatiot. Ja lähdetään sillä ensimmäisellä, while-rakenteella. Nyt meillä on se indeksilaskuri alustus, eli alustusosa, olemassa jo täällä. Me ollaan tehty int i on 0. Ja sitten me käytetään sitä sanomaan, että vaan 10 kierrosta. Eli i pitää olla pienempi kuin 10. Nytten toistoehon tarkistus näkyy tollariville. Annetaan sille nuo aaltosulkeet, koska me tarvitaan nämä toistettavat lauseet. Niitä on useampia, niin pistetään tuohon tavallaan alku ja loppu sille toiston määrälle, tai mitä lauseita toistetaan.
Ja ne nyt menee tästä eteenpäin. Ja sitten, millä me muutetaan tuota iin arvoa, niin meidän pitää vaan lisätä tänne yksi rivi, että i on i plus yksi. Voi käyttää myös sitä i plus plus vaihtoehtoa. Näin. Ja niin kuin sanottiin, niin tämä voi siistiä tämän koodin sisennyksineen tuolta plugins ja source code formatter astyleestä, mutta jos tämmöisiä niin kuin tekee monesti, niin tämäkin on yksi tapa siistiä sitä, että katsotaan vaan, että mikä osa halutaan sisentää ja painetaan tab-näppäintä, niin se sisentää ne rivit yhden pätkän sitten enempi. Tämä auttaa myös itse pysymään paremmin siinä mukana, että mitkä asiat liittyy mihinkin rakenteeseen. Noin. Äännetään, ajetaan 5, 2, 4, 16. Tämä nyt kyselee näitä 20 kierrosta ja sitten loppu. Elikkä huomaatte nyt verrattuna tuohon äskeiseen, että me saatiin vaan tällä yhdellä while'in lisäämisellä ja tuolla päivitysosan tekemisellä tuohon 10 kierrosta sitä, mitä tehtiin äsken vaan yksi kierros. No, sitten voidaan tehdä tämä toistepäin ja tehdään do while'ina. Ja niin kuin oli puhetta, että sen do while'in ja while-erona on vaan se, että se ehto tarkistetaan siellä lopussa ja se avainsana on siellä lopussa, niin mä vähän nyt fuskaan tässä ja otan vaan ja siirrän tuon äsken kirjoittamani while i on pienempi kuin 10 tuon toistoosan loppuun ja pistän sinne puolipisteen ja tänne alkuun tilalle tuon avainsanan do. Ja ainoastaan sitten tässä niin kuin vaihdetaan nyt nämä, missä kohdassa tehdään tuo toistoehdon tarkistus. Edelleen laskuri muuttuu ja alustetaan tuolla. Toistettavat lauseet pysyy tasa samana, päivitysosa osaa niitä. Toiminta on edelleen samanlainen. Ja viimeinen vaihtoehto oli se for-silmukka, joka näyttää pikkusen erilaiselta. Ja me voidaan nyt tehdä tämä, niin kuin, tämä alustusosa monellakin eri tavalla, mutta katsotaanpa sitä tässä kohta. Lähdetään kirjoittamaan tähän samojen toistettavien lauseiden ympärille tämä for-silmukan otsikko. Ja tännehän tuli nyt ne kolme osaa kaikki tähän. Eli me voidaan sanoa täällä, että int i on 0. Tai nyt kun me ollaan se tehty täällä jo, niin me voitaisiin käyttää vaan tässä varmistamaan, että i on 0. Me ei tarvitse enää määritellä sitä uudestaan sitä muuttujaa. Mutta tällä on vähän eroja siinä, että mitä tämä, niin miten tämä käyttäytyy, mutta tosiaan niin tehdään nytten silleen, että otetaan täältä tämä pois ja tehdään se muuttujan määrittelykin tässä. Mä kohta kerron tuosta toista vaihtoehdosta enemmän. Tuo Antin kommentti tuolla chatissa on ihan hyvä, että mikä ero on while'illa ja do while'illa ja miksi niitä kannattaa käyttää eri tilanteissa, niin liittyy just siihen, että halutaanko varmistaa, että ne toistettavat lauseet tehdään ainakin kerran. While'issa niitä ei tehdä välttämättä kertaakaan, mutta do while'issa se on väistämättä aina kerran tehty. No joo, takaisin fori. Ja toisena kenttänä tässä oli se toistoehto. I on edelleen se meidän muuttuja, johon verrataan. Ja ehtona tämä on ihan sama kuin äskenkin, että i on pienempi kuin 10. Se ei muutu miksikään. Täällä voi olla näitä välilyöntejä, että tekee tästä luettavampaa tai ei. Se on vähän makukysymys. Mä tykkään pistää aina nuo vertailuoperaattorit noin, mutta sijoitusoperaattoreihin viettää vähän tilaa makuasia. No sitten kolmas
kenttä täällä on se päivitysosa. Ja nyttähän meillä se on täällä toistettavien lauseiden viimeisenä ollut, niin me voidaan tehdä se tässä. Se on ihan samalla tavalla tehdään tuossa kohdassa olevana, kuin jos se olisi täällä silmukan viimeisenä tavallisena rivinä. Ja nytten nämä voidaan tästä katsoa, että meillä on alustusosa on tuossa ensimmäisenä. Mä teen vähän tämän tälleen hankalan näköisesti, mutta huomaatte ehkä miksi. Että mä pistän tämän alkamaan aina tuosta sen kohdalta, missä se kyseinen osa on pystysuorassa. Ja sitten tuo päivitysosa tulee tuohon viimeisen kohan päälle. Eli osa ykkönen, indeksilaskurin alustus, eli alustusosa. Toinen, eli toistoehon tarkistusosa. Kolmas, toistettavat lauseet. Ja neljäs, tuo päivitysosa tuossa. Käännetään, ajetaan edelleen, toimii ihan samalla tavalla. Eli vaikka me vaihdettiin while-ista do while-iin ja siitä foriin, niin tuo toistaminen tapahtuu ihan samalla tavalla. Ja nyt tässä forissa, niin kuin sanoin, niin voidaan tehdä tämä vähän niin kuin monellakin eri tapaa. Tämä int i on 0. Jos se tehdään tässä, niin tuo i ei näy enää tästä rivin 19 jälkeen, kun silmukasta mennään pois. Jos meillä on tarvis, että se näkyy vaikka, että tehdään useampia for-silmukoita peräkkäin, niin me voidaan tämä int i on 0. Tai näin määritellä täällä samalla tavalla kuin missä se tehdään while-in ja do while -yhteydessä. Ja sitten tässä vaan aina jättää tuo int avainsana pois ja sanoa, että no niin, tässä vaiheessa se i-laskuri, muistatko sieltä yllältä, pistä se arvon 0 ja sitten se kiertää taas 0-9. Seuraavalla kierroksella voitaisiin taas sanoa, että no aloitapa tällä kertaa se vaikka arvosta 100 ja laske siitä alaspäin tai jotakin muuta hauskaa. Eli tämä voidaan tehdä näin. Toki kun mä otan tavaksi tämän, että mä annan täällä tämän alkuarvon, niin sehän tekee tässä tapauksessa ihan saman asian, kun tuo i on 0 jo täällä määrittelyyhteydessä. Ja tässä on nyt niksi tämmöinen, että tuota ei ole pakko käyttää tuota alustusosaa, eikä ole tätä toista osaakaan täällä forin tapauksessa, jos me tehdään se tarvittava toimenpide täällä viimeisenä rivinä toistettavia lauseita. Eli tämä on niin kuin minimimuoto tuosta for-lauseesta sitten. Edelleen menee käänteestä läpi ja toimii ihan yhtä lailla. Näin. No joo. Sitten tämä on nyt tälle, että demottiin, miten yksittäistä toistorakennetta voidaan käyttää ja miten ne voidaan vaihtaa keskenään. Mutta jos me otetaan tästä ja jatketaan tuota koodia, mitä Antti teki teille edellisessä demossa, ja lisätään siihen vähän sen toistoa. Nyttehän tämä oli tämmöinen, että se kysyy ne pisteet, ja sen perusteella määrittää arvosanan ja tulostaa sen arvosanan perusteella arvolauseen ja katsoo ylätyt ja virheilmoitukset siinä mukana. Mutta me voidaan käyttää nytten tätä pisteet muuttujaa silleen, että toistetaan tätä ohjelman suoritusta niin kauan, kunnes annetaan joku tietty erikoispistemäärä vaikkapa. Ja tehdään nyt vaikka tuolla while-rakenteella. Ja while-pisteet on eri suuri kuin, ja sitten annetaan joku erikoisarvo, millä tämä homma loppuu. Annetaan vaikka -999 täksi arvoksi.
sanota, että toistapas tässä nytten sitten koko tätä ohjelmaa ihan ennen tuota lopetusta. Niin sisennetään tuosta tuota vähän sen. Nähdään paremmin sitä, mihin tämä toistoehto nytten niin kuin yltää. Nytten periaatteessa tämä jo toimisi, mutta koska tässä sitten tämä pisteiden kysyminen tehdään täällä Scanfilla ja sen jälkeen mennään tulkitsemaan se pistemäärä arvosanaksi, niin jokaisen kerran viimeinen arvosana, koska se on tuo lopetusmerkki, olisi nytten käsittääkseni siitä tulisi arvosanaksi -1. Niin ihan vaan, että sitä ei tarvitse tulostaa, niin tehdään tähän vielä yksi valintarakenne tähän ympärille. Ja sanotaan, että jos nuo pisteet, jotka tuossa justiinsa äsken syötettiin, on eri suuri kuin se meidän lopetusmerkki tai lopetuspistemäärä, niin silloin tee vaan tämä koko pelahoito. Ja nytten tässä mennään taas, että mihin kohtaan se pitäisi pistää, niin tämä on nytten switchin sulkeva aaltosulku. Tuo on nytten näköjään ifin, eli se oli äsken tuo while, eli se sulkeva aaltosulku pitää saada tähän väliin nyt tuolle tavallaan ifille. Ja näitä voidaan taas siirtää sitten pykälän verran sisemmälle tuossa. Ja sen kummempaa ei tarvi. Koodi kääntyy. Anna pisteet. No 50 pistettä oli just läpi. Ja huomaatte, että nyt se ohjelma hurahti takaisin alkuun. Me voidaan jatkaa sen käyttöä. Seuraavalle pistemäärälle voidaan sanoa, että no okei, tällä on nyt vaikka se 95 pistettä, sillä sai vitos. No entäs -1? Virhe ei mikään arvosana. 125. Eli tämä toimii edelleen jokaisella kierroksella niin kuin sen ohjelman pitäisi, mutta se aina vaan lähtee toistamaan sitä, kunnes me annetaan se salainen lopetusmerkki ja ohjelma loppuu. Eikä tulostanut mitään sen jälkeen. Tämmöisiä. Tämmöinen demo tällä kertaa.